Morjesta. Hei, minkälaista oli sun elämä ennen avustajaa? Mitä sä teit? Mä liikuin aika vähän ja olin semmoinen niinku tyyli, ei ollut mitään tekemistä tuollaista. Okei. Okay. Sitten kun avustaja tuli, niin sit oli niinku, mä liikuin niinku enemmän. Ja olin niinku, muutuin ihan ihmiseksi. Joo, no mitä kaikkea sä oot tehnyt avustajan kanssa? Kattonut telkkaria ja käynyt pelaa kaikki jalkapalloa ja välillä skeitannut. Ja joo. Mites talvella? Jääkiekkoa. Okei. Okay. No mikä on sun semmonen lemppariharrastus? Lemppari juttu avustajan kanssa. Mitä sä tykkäät? Pienenä se ainakin oli skeittous. No kyllä, entäs nykyään? Jalkapallo. Alright. Loistavaa. Ne harrastuskin vähän muuttuu, kun ikää tulee, niin se ne lait muuttuu. Joo, se on ihan totta. Se on ihan totta. Hei, no miltä susta tuntuu, että sulla on avustaja? Se on niinku tosi kiva. Mä oon niinku ollut iloinen, kun aina kun mä tiedän, että se tulee sinä päivänä, niin mä niinku odotan hirveästi sitä aikaa. No minkälainen on sun mielestä hyvä avustaja? Mitä sä toivot avustajalle? Se on niinku luonteva ja rehellinen ja se kuuntelee, mitä mä sanon. Ja okei. Okay. Onko sun mitään kuuluisia viimeisiä sanoja kameralle? Sä oot paras. Kiitos samoin. Yes. Yes. Moi.